No niin, tervepä terve vaan kaikki ja tervetuloa FS Club Finin kanavalle. Erittäin suuri kiitos kaikille uusille tilaajille. Ja mikäli kanava ei ole entuudestaan tuttu, niin painakaa sieltä sitä nappia tilaa ja kellon kuvasta ilmoitukset päälle, niin tulee ilmoitukset siitä, kun sitten seuraavan kerran ollaan tekemässä video tai ollaan uutta videoa pukattu kanavalle ja tai tulee suoraa lähetystä. Mutta sitten päivän asiaan, eli tuo. Multa on jonkun verran pyydetty video game settingseistä. Eli lähdetään sitten siihen. Mä en game setupia rupee tällä kertaa esittelemään, mutta mennään tonne itse farming simulaattoriin. Ja otetaan kattoo nuo, millaiset peliasetukset mulla mahtaa ollakaan. Ensinnäkin tietysti pitää miettiä se, että mitä oma kone pyörittää, mitkä oman koneen tehot. Ja tuo. Mulla on itsellä tommonen Lenovo Legioni pakettikone. Ja tuo speksit siellä onkin ilmoituksissa. Yksikäs tuo nyt ei häviä tuo mun freimi tosta mihinkään taas. Hiideri pois päältä, nui. Ja tuo, elikkä. Mä nyt kerron tosta mun koneestani hiukan vielä jotain semmoista pientä tuo. No se nyt on sama, kun mä otan tuolta tuon auki. Eli tuo ladataan suorittimen tietoja. Nollataanpa suorittimen tietoja sitten. Tuo. Hyvä, kun ei muista itsekään ulkoa, mitä kone pitää sisällään, mutta tuo ei se mitään haittaa. Eipä tuo mitään haittaa. Ainahan ne löytyy tuota. Mä tostakaan niinku mitään sitten löydä, mut tuo. Tää tuolta niin löytyy sitten kaikki. Eli mulla on tässä suorittimena Intel Core i7-9700K. Ja tuo näytöohjaimena mulla on Nvidia GeForce RTX 2080. 16 giga rammi ja tuo semmoista tallennustilaa on joku 3 teraa, 2,5 teraa, muistaakseni joo, jotakin semmoista. Mut sitten näihin settingseihin, eli tuo optionsit. Nuo nyt on nuo, mut tuo täältä sitten Very High Custom Screen Resolutioni. 920 kertaa 1080 16.9 kuvasuhteella. Resoluutio scaling 200. Advanced grafiikki. Multisample 8 kertaa. Shadow quality
Very high, samoin light quality. Object draw distance 200, terrain load distance 200. Tessellation volume 200, foliage drop distance 200, terrain quality high. Eli nämä on niinkö korkeimmassa asetuksessa kaikki. Ja tuo ohjaimen asetuksia kyselty kanssa, eli tuo mulla on rattina mulla on tuo G29 Logitech ja tuo Dead Zoneit mä oon laittanut kaikki nolliin, eli Axel 1 hän on ratin akseli ja sensitivi satases. No periaatteessa nuo kaasu- ja jarru- ja kytkinpoljin, niin se nyt voisi olla tuo Dead Zone, se 15. Ei ole niinkö sinänsä mitään väliä. Sitten USB-joystick. Täällä on Dead Zone 14. Tähän mä en oo puuttunut sen kummemmin, koska tuo tää on toiminut ihan hyvin näin. Sitten tuo seuraava wireless controlleri. Siellä on kans Dead Zone 14. Lighting stick mini. Siellä on Dead Zone 14 sensitivity 100. Toinen USB-joikka. Siellä on tommoset kans Dead Zone 14 sensitivity 100. Hiiri. Sitten Flighting Stick X. Tuolta mä tiputtasin kyllä ton Dead Zonein nollaan. Ja muuten tuo Dead Zone nollaan. Näköjään näitä säätänyt mihinkään. Axis Dead Zone nolla. Ja tuo nolla. Noin. Siinäpä ne oli. Ohjaimet. Save successful. Ja tuo. En mä tiedä, ei, siinä nyt oikeastaan nuo game settingsit, mitä mitä mä itse käytän. Et tuo, jokainen tietenkin voi katsoa sitten omalle koneelleen sopivaksi, mutta mun koneelle nuo sopii erinomaisesti. Kiitos. Seurasta muistakaa tilata kanavaa ja tosiaan laittaa sitä kellonkuvaa sieltä päälle, tulee ilmoitukset päälle, niin tuo tietää. Ei mitään, kiitos kaikille ja näin, pitäkää ittenne, niin, en sanokaan yhtään mitään, kun ei tiedä onko miehiä tai naisia katsomassa, mutta joo. Näillä mennään. Ja ei mitään. Nähdään ja kuullaan taas. Se on moro moro.